No mä oon Katariina Westermark. Ja minä Henrik. Joo, ja me muutettiin tänne noin 1977. Ollaan molemmat biologeja. Ja nyt eläkkeellä molemmat. Me ollaan nyt molemmat eläkkeellä, joo. Me olemme nyt Etelä-Sipuussa, noin 25 kilometriä Helsingin rajalta itään. Tällä takana on jotain vähäistä Suomenlahtea näkyvillään. 2013, kun me ruvettiin suunnittelemaan Elsbytalon rakentamista, sinne niin mietittiin niin kuin erilaisia vaihtoehtoja. Ajateltiin, että saataisiin jonkunlainen semmoinen kokonaisratkaisu, kun ei haluttu niin kuin lähettää likavesiä Viikkiin ja sitten ne lopulta kuitenkin päätyy tuonne mereen. Että ajateltiin, että saataisiin semmoinen ratkaisu, jossa niin kuin nämä ongelmat ratkotaan täällä paikan päällä. Me ollaan Westelliltä tilattu kaiken kaikkiaan 4 biopuhdistajaa. 3 pyttyä täällä. Yksi on iso ja kaksi on pienempää. Ja 4. tilattiin äsken hänen vanhempien tai kuolinpesän talolle. Helsinkiin, missä joo, myöskin tarvitaan jotain puhdistussysteemiä. Kyllä ne on toiminut just niin kuin me ollaan odotettu. Että tosi toimintavarma ja hyvän puhdistustuloksen saa aikaan. Eikä pitää mitään ääntä. Mä luulen, että tämä on niin kuin tässä tilanteessa paras mahdollinen ratkaisu oikeasti. Me olemme olleet sen verran tyytyväisiä Westelliin, että kyllä mä voisin sillä tavalla suositella sitä. No tällä hetkellä mä luulen, että ei parempaa löydy.